Tervetuloa ottelun jälkeen se lehdistötilaisuuteen. Täällä on molempien joukkueiden päävalmentajat. Ottelu päättyy vierasjoukkueen Rovaniemen palloseuran 2-1 voittoon ja siinä oli molemmilla puolilla paljon tapahtumia. Aloitetaan vierasjoukkueesta Ropsista Toni Koskela. Mitkä on nyt ne päällimmäiset mietteet? 3 pisteen saalis lähtee täältä Rovaniemelle. No totta kai erittäin tyytyväiset, että ei ole helppo paikka voittaa. Lahti ei montaa peliä tänä voi hävinnyt, ei ole helppo joukkue voittaa. Ja eka jakso olisi tasainen peli, mun mielestä meillä on paremmat maalipaikat. Se eka jakso me ollaan aika hyvin, vähän ongelmia siinä, että Lahti pelaa miesvartiointia siinä keskikentällä, että miten me se ratkaistaan, mutta siinä on meillä kuitenkin tolppaa ja muutama aika hyvää muuta paikkaa. Ja toka jakso sitten niin kuin sen alun hampapaikan jälkeen, niin sitten me katosi vähän niin kuin kaikki siitä ja maalipotku ei saanut oikeastaan enää niin kuin omille. Päätyy kaikki vastustajalle, niin se on se isoin syy, mikä takia sitten se meidän joudutaan puolustamaan syvällä. Ja sitten tietenkin hieno laukaus, ei välttämättä ihan heti tule uudestaan toi laukaus, mutta sen jälkeen pieni hetki ja sitten vähän tietenkin tuurilla tulee meidän, tai paljonkin tuurilla tulee meidän toinen maali, mutta sitten peli on taas selkeästi tasaisempi, mutta jos koko peli kattoo ja maalipaikat, niin mun mielestä ansaitaan kyllä se 3 pinnallista. No, tässä on 3 peliä pelattu FC Lahden ja Ropsin välillä. Minkälainen maku sulle jäi näistä kauden kohtaamisista? Pisteet meni tällä kaudella aika selkeästi teille. Joo, siis jokaisessa pelissä keskimmäinen hyökkäyspelaaminen oli erittäin vaatimaton, joka johtaa siihen, että me joudutaan puolustamaan ihan liikaa. Ja siinä me oltiin niin erittäin tyytyväisiä ja onnekkaita, että me lähdettiin täältä pinnan kanssa himaan. Ja sitten nämä 2 muuta peliä, niin molemmilla on omat hetkensä ja suhteellisen tasaisia pelejä tai hyvin tasaisia pelejä. Ja oikeastaan tuohon lisätä. Kiitos. Ja Toni Korkeakunnassa sitten nähtiin tosiaan 2 erinäköistä puoliaikaa ja toisella puoliajalla FC Lahti tuli tasoihin, mutta sitten pallo pomppi omaa maaliin. Niin, mitkä on sun ajatukset pelistä? No vähän samanlaiset, mutta ehkä vähän kuitenkin eriävät. Ilmeisesti en mä nyt ihan nähnyt niin, että Rops olisi välttämättä, aina tulosta pitää kunnioittaa, että Rops nyt olisi ollut parempi, että nyt välttämättä on saanut voittaa, mutta että kyllä meillä oli niin kuin ihan 3 avopaikkaa, mistä pitäisi tehdä maali, mutta sitten kun ei tehdä, niin kaikki voi sattua, mutta olihan se eka puoli, joka oli vierasjoukko, oli hintuisen parempi ja toka puoli, joka siinä oli sen, meillä oli kyllä oma momentumia, näytti siltä, että vääjäämättä käännetään peli, mutta sitten sattui se, mitä sattui, mihin tässä viitattiinkin aikaisemmin, ja sitten meiltä meni kyllä vähän ilmat pihalle, että se on myönnettävä, että loppurynnistystä ei saatu aikaa, että pelaajat ehkä vähän sitten meni yliyrittämiseksi ja meidän balanssi vähän katosi ja ei oikein enää päästy rytmiin, mutta kyllä siinä oli se tuoka puoli, joka oli siihen tosiaan kaverin toiseen maaliin asti, niin näytti, että hoidetaan homma, mutta kyllä se edelleen se meidän ongelma, että ei me oikein niin selvistäkään paikoista tehdä, niin korostin, että sitten tuli tämmöinen Wonder Strike niin topparilta, että kyllä me tietysti hyökkäyspäin pelaajille toivoisi onnistumisen, että kyllä ne kovasti tekee töitä harjoituskentällä ja yritystä on, mutta on vähän. Puristusta on niin, että meinaa lähteä laukaisun hetkellä vissiin paikat takahampaasta, että ei ole rentoutta. Mutta ei mitään, häviö tuli ja taistelu jatkuu. Minkälainen maku sulle toki jäi näistä Ropsia vastaan käydyistä 3 ottelusta? Jos ihan lyhyen tiivistyksen vetä. No ei kai niistä nyt kuin hyvä jää, jos saa yhden pistoon.